Mulla on valot yksi perus. Päikkö. Valot edä. Yks on leikattu putkas. Me vaan. Vai mistä oli? Yks midi. Yks on leikattu putkas. Yks edä. Uukes, uukes. Mä en ollu yhtään herran. Konnu yks. Ainakin. Miten toi tietää? Läkattu jää. Miks ne ampuu tuo triplasapu vittu, kun viimeinen info, että mä oon CTS?